mä en oo Suomen tunnetuin ex-aikuiskiinnittäjä, enkä hänen vaimonsakaan vielä. Mä oon Hannu Oskala ja mä oon Helsingin kulttuuri- ja kirjastolautakunnan vihreä jäsen. Ja mä ajattelin puhua teille tänä iltana kulttuuripolitiikasta Suomessa. Tai itse asiassa siitä, että mun mielestä Suomessa ei ole kulttuuripolitiikkaa, vaan Suomessa on 1970-luvun kulttuuripolitiikan ulkomuseo. Minkä takia ylipäätään taitetta tuetaan? Yleisin vasta-argumentti kulttuurin tuolla kuuluu yksinkertaisesti, että minkä ihmeen takia pitäisi maksaa eliitin viihteestä. Että eikö markkinatalous hoida sen kaikille, mikä tarvitaan. Tietenkin niin tähän on helppo vastata. Valtion tehtävä on tasapainottaa, eli demokraattisen valtion tehtävä on tasapainottaa niitä asioita, mitä markkinatalous ei tuota. Suomessa ja Suomen kokoisella markkina-alueella olisi täysin mahdotonta, että meillä olisi monipuolista, ammattimaista ja näin hienoa musiikillista ja muutenkin kulttuuria, jos sitä ei tuettaisi yhteisesti. Tästä sitten seuraisi se, että kotimaisen kulttuuritarjonnan korvaisi suurelta osin ulkomainen tuontikulttuuri, joka voi ottaa tuottonsa laajalta alueelta. Suomalaista kulttuuria tulee tukea, että meillä olisi suomalaista kulttuuria. Lähikulttuuria, niin kuin sanotaan. Maataloutta ja maaseutua ei voi tuoda, mutta myöskään kulttuuria ei voi tuoda. Meille kulttuuri-ihmisille, joita oletan, että täälläkin suurin osa yleisöstä on kulttuurin myönteisesti suhtautuvia henkilöitä, on itsestään selvää, että kulttuuria tulee tukea. Näemme selvästi, että kulttuuri ja korkeakulttuuri erityisesti ovat osa sivistysvaltiota. Siinä missä koulutusta saa ja terveydenhuoltoa. Ilman kulttuuria Suomi ei olisi Suomi. Aina silloin tällöin näitä vasta-ääniä kuitenkin nousee keskusteluun. Minkä ihmettä vielä postmoderneille petotaiteille pitäisi antaa rahaa? Eikö me välitetä veteraaneista ja vanhuksista? Kulttuurivaikuttajat nousee yhteisrintamaan, kerätään adresseja, kirjoitetaan mielipidekirjoituksia, puhutaan ylevästi sfäärien musiikista ja vähemmän ylevästi siitä, miten helmiä pitää tarjolla sijoilla. Perinteisesti Suomessa sitten eduskunnan enemmistö on ymmärtänyt yskän ja kulttuurin tukea ei koskettu. Kuka uskaltaisi profiloitua kulttuurin vastustajana? Kulttuuripuolue on isompi kuin mikään muu puolue eduskunnassa. Minua tämä taide- ja kulttuurikentän silmipuolustus jossain määrin ärsyttää. Totta kai niin kun esimerkiksi perussuomalaisten vaaliohjelman linjaukset on lyhytjänteisiä, sivistymättömiä, populistisia ja tyhmiä. Mutta silti niiden taustalla olevia kysymyksiä ei saa ohittaa. Kulttuurikenttä, etenkään tuettu sellainen, ei saa tuudittautua kuvittelemaan, että nykyinen ilmapiiri jatkuu ikuisesti. Mielestäni kulttuurikenttä on rakentanut itselleen Maginot-linjan, kestäviä bunkkereita, joilla edellinen sota hoitettiin. Kulttuuria siis pitää tukea. Seuraako tästä se, että kulttuuri tulee tukea siten, kun tästä, miten sitä Suomessa nyt tuetaan? Kohdistuuko tuki oikeille toimijoille? Millaista taidetta tuki luo? Tällä hetkellä Suomessa valtaosa musiikin julkista tuesta jaetaan niin sanotun valtionosuusjärjestelmän kautta. Homma toimii pähkinänkuoressa siten, että valtio on määritellyt yhden henkilötyövuoden noin 54 000 euroa, josta valtio sitten antaa kunnille 37%, eli noin 20 000 euroa per muusikko. Näitä laskennallisia henkilötyövuosia on yhteensä 1033 kappaletta. Näistä klassisia muusikoita on 988. Ei-klassisia 45. 4 kansanmusiikkibändi Tallarissa, 4 Loiskiksessa, lastenmusiikkiorkesteri Jyväskylässä, Rikku Niemisen juuri 9 paikkaa, ja Umo, joka soittaa Pitkänsäksiä, 28. Kaikki muu tuki menee klassiselle musiikille. 96,5% tuesta menee klassiselle musiikille. Tämä valtionosuus nousi viime vaalikaudella 64%. Rahassa on 8 miljoonaa euroa. Yhteensä sitä tukea jaetaan noin 21 miljoonaa euroa, josta siis tosiaan 96,5% klassiselle musiikille. Tänä vuonna valtio satsaa ensimmäistä kertaa muun musiikin klubitoimintaan kokonaista 100 000 euroa. Tämä on 0,4% siitä tuesta, minkä valtio antaa joka vuosi klassiselle musiikille. Tämä on vain 1,2% siitä noususta, minkä viimeisen 4 vuoden aikana klassisen musiikin tuki nousi. Toinen tapa, millä tällä hetkellä jatsia esimerkiksi tuetaan, on Jats-liiton tuki, joka on 270 000 euroa, jolla järjestetään
suurin osa Suomessa ympäri vuoden tapahtumista jatskonserteista ja kaikkia jatskonserteista on kiertoja. Se on noin 1,3% klassisten orkesterien tukisuudesta. Onko kummakaan, että meidän ei niin klassisten muusikoiden piirissä hiukan kiehu? Eikö sitten jazz, korkeatasoinen kansanmusiikki ja mikä tahansa muu korkeatasoinen musiikki tarvitse tukea? Mikä on muun musiikin arvo? Väitän, että ainakaan kaikki muu musiikki ei ole kaupallista siinä määrin, että se pärjäisi samalla tavalla ilman tukea kuin mikä tahansa kaupallinen taide. Tai kaupallinen musiikki. Vaikka tästä ongelmasta ei olisikaan huoleissaan tästä rakenteellisesta, vaikka olisi sitä mieltä, että 100% musiikin tuosta pitää mennä klassiselle musiikille, niin tässä on toinen perustavanlaatuinen rakenteellinen ongelma, joka on mun mielestä vielä suurempi ongelma oikeastaan kuin tämä. Esimerkki omalta alaltani kansanmusiikista. Koko kansanmusiikin valtiollinen tuki käytännössä menee Kaustisella sijaitsevalle tallerikyhtyölle. Sen jäsenet valittiin pelimanneista vuonna 1984 koissoitolla. He ovat siitä lähtien soittaneet siellä yhdessä. Yksi on eläköitynyt. Vuonna 1983 perustettiin sisällysvälttäneen kansanmusiikin osasto, josta maistereita on sitten valmistunut noin 100. Minkä verran kansanmusiikin tuki on noussut sen myötä, kun meillä on tullut 100 koulutettua maisteria kansanmusiikkiin? Ei lainkaan. Meillä on yhä se sama tallari siellä Kaustisella, josta yksi ihminen on eläköitynyt, eli siellä on nyt viime vuonna ensimmäinen koulutettu kansanmusiikko on päässyt valtiollisen henkilötyövuosijärjestelmän piiriin. Hip hei ja hurraa. Käytännössä Suomessa vuonna 2011 siis tukea valtiolta saa täsmälleen samat orkesterit kuin vuonna 1980. Itse asiassa muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta saajat ovat samoja kuin koko tätä järjestelmää sorvattaessa siellä sen perustaa valettaessa 1970-luvulla. Yli 30 vuotta sitten. Tuen perusrakenne ei ole muuttunut pätkääkään. Yli 30 vuoteen ei ole tapahtunut muutoksia, mutta eikö taiteen kenttä ole muuttunut 30 vuodessa? Mielestäni on. Eikö yleisö ja sen tarpeet ole muuttuneet 30 vuodessa? Mielestäni on. Eikö keksitty mitään muuta muotoja tukea kulttuuria ja musiikkia kuin se henkilötyövuosiin ja kuukausipalkkaiseen hommaan perustuva muoto? Mielestäni on. Koko tämä meidän nykyinen järjestelmä perustuu 1970-lukulaisen ajatuksen siitä, miten kulttuuria ylipäätään voidaan luoda ja miten sitä voidaan tukea. On 1970-luvulla oli mahdotonta ajatella, että valtio olisi tukenut muusikkoja millään muulla tavalla kuin luomalla kuukausipalkkaisia duuneja. Tämä ei pitkään aikaan ollut enää todellisuutta millään muulla alalla. Ja tämä malli ei mun mielestä se todellakaan vastaa niihin kentän ja yleisön tarpeisiin, joita meillä on. Erinomainen esimerkki löytyy Jyväskylästä, jonka kaupunginorkesterin yleisöpohjasta on tehty tutkimus sekä vuonna 1990 että vuonna 2009. Näiden tutkimusten väliltä voi vetää sellaisen johtopäätöksen, että 20 vuoden tarkastelun välillä orkesterin yleisön keski-ikä oli noussut 20 vuotta. Tästä tietysti, kun seuraa, vaikka lääketiede kehittyy, niin se ongelma, että 20 vuoden kuluttua yleisö on sitten pääosin haudassa. Valitettavaa. Mitä sitten pitäisi tehdä? Minun mielestäni kulttuurielämä pitäisi tunnustaa, että muutos on luonnollinen osa kulttuurikehitystä. Nykyisen järjestelmän perustehtävä taas tuntuu olevan muutoksen vastustaminen. Se yrittää luoda muotoja, joissa tapahtuu ikuisesti samat asiat samalla tavalla. Joka vuosi samat kaverit soittaa saman verran kausikorttikonsertteja ja kaikki on hyvin. Minun mielestäni tämä ei ole kulttuurin eikä taiteen perusolemuksen mukaista. Esimerkiksi meidän kulttuurilautakuntamme, siis Helsingin kulttuuri- ja kirjastolautakunta, päättää valtion jälkeen maamme toiseksi suurimmasta kulttuuribudjetista. Yhteensä noin 25 miljoonaa euroa. Se kuulostaa aika isolta. Käytännössä me siellä lautakunnassa kuitenkin puhutaan kymmeniä tuhansien eurojen siirtämisestä momentilta toiselle. Ja se on nimenomaan nollasummapeli. Otetaan tuolta vähän ja annetaan tuonne vähän.
Ei meillä ole minkäännäköistä valtaa tehdä aktiivista kulttuuripolitiikkaa. Helsingissä ei ole kulttuuripolitiikkaa. 98% siitä rahasta menee vuodesta toiseen niille tahoille, millä se on aina ennenkin mennyt. Ja suurin osa näistä tahoista on ollut olemassa jo 80-luvun puolivälissä. Täytyisi ymmärtää, että tuotantomuoto on vain väline. Se ei ole itse tarkoitus. Ja tuotantomuodoista ei juurikaan keskustella. Toivoisin, että keskusteltaisiin. Yleensä kun kulttuurirahoituksesta puhutaan, puhutaan vain siitä, saako kulttuurirahaa vai ei. Se, miten raha käytetään, on kuitenkin paljon tärkeämpi kysymys kuin se, saadaanko, niin kuin, nouseeko se indeksissä vai eikö nouse indeksissä. Tästä päästään klassiseen musiikkiin. Kaupungin orkesteri ja orkesterilaitos on mielestäni vain väline, jonka tarkoituksena on tuottaa korkealaatuista orkesterimusiikkia Suomessa, suomalaisille, kuntalaisille. Nykyisin on olemassa muitakin tapoja tuottaa tämä palvelu, ja nämä muodot ovat usein paljon moniarvoisempia ja kustannustehokkaampia. Pieni esimerkki. Mikkelin kaupunki, jolla on 12-henkinen pieni jousiorkesteri, käyttää orkesteriinsa valtionosuus ja kaupunginosuus mukaan lukien noin 8 500 € vuodessa. Tällä rahalla Mikkeli saa noin 30 saman 12-henkisen pumpun konsertti. Mitä muuta tällä rahalla voisi saada? Laskeskelin pienen sormiharjoituksen ja arvioin hinnat hiukan yläkantiin, että ainakaan kenellekään olisi paha mieli. Mutta oman arvioinnin mukaan Mikkeli voisi samalla rahalla, samalla 800 000 € saada 9 kansanmusiikkikonserttia, 9 jazz-konserttia, 9 pop-konserttia, 9 nykysirkusesitystä, 9 tanssiesitystä, 9 kamarimusiikkikokoonpanoa, 9 kamariorkesterin konserttia ja muutaman sinfoniaorkesterikonsertin. Laskin, että Lahti Sinfonia voisi tulla Mikkelin viasta keikalla, kun käytätte tähän ennessä. Eli suurin piirtein 2 tapahtumaa per viikko konserttikausi ajan. Noin tuplamäärä nykytilaan verran. Ja tapahtumien kirjo olisi aivan valtaisa. Samalla rahalla. Voisin kuvitella myös klassisen musiikin ystävien olevan tyytyväisempiä tällaisen tarjontaan kuin nykyisen. Anteeksi vaan, hiukan ankeaan tarjontaan, jos samat 12 jeppeä soittaa joka viikko samassa salissa. Kannattaa siis huomata, että nykyinen tukijärjestelmä on järjettömän aukkoinen myös klassisen musiikin puolella. Miksei Suomessa tueta lainkaan kuoroja? Miksi meillä ei ole ammattikuoroa muuta kuin oopperan kuoroja, joka käyttää aikansa oopperamusiikkia? Onhan kuoromusiikki kuitenkin osa suomalaista identiteettiä ja suomalaista musiikkikulttuuria, ehdottomasti. Miksi meillä on vain yksi perjelibändi tuen piirissä? Missä on tuki kamarimusiikille? Miksei Metafor kierrä Suomen kiertoja? Miksei Arktinen hysteria soita joka vuosi kymmeniä konsertteja eri puolilla Suomessa? Esimerkki omasta työelämästäni vielä tähän liittyen on se, että olemme Johanna Juhlantrion kanssa viimeisen parin vuoden aikana olleet keikalla Venäjällä, Japanissa, Sveitsissä, Norjassa ja Portugalissa. Syksyllä mennään Tanskaan ja Ranskaan. Suomessa ollaan oltu keikalla vain Helsingissä. Koska ammattimaista musiikkia ei voi ilmaiseksi lähteä soittamaan ihan täysin huvikseen. Suomessa ei tueta kulttuurin kierrättämistä. Komiteatteri ei vieraa Kajanissa, kamubändi ei käy Oulussa ja jazzbändi ei mene napapiirille. Nykyinen tukijärjestelmä aiheuttaa osin myös senkin, että taide ja kulttuuri keskittyy vain suurempiin kaupunkeihin. Pienissä kaupungeissa tarjotaan yksipuolista ja usein tylsää. Onko kummakaan, että kulttuurin tukea Perussuomessa vastustetaan, jos suurin osa tuesta ja niistä hienoista hedelmistä, mitä se tuottaa, tapahtuu suuremmissa kehityskunnissa. Mun mielestä on aivan selvää, että muutosta tulee tapahtumaan. Ja aika nopeasti, todennäköisesti seuraavan 10 vuoden aikana tapahtuu tosi isoja muutoksia. Ylipäätään tämä kuvio ei ole kestävä kulttuuripolitiikka. Helsingin kaupungin orkesteri saa joka vuosi noin 13,4 miljoonaa € julkista tukea musiikkitalossa konsertoimiseen. Muulle musiikille musiikkitalon budjetissa on varattu 0 €. Muu musiikki joutuu menemään musiikkitalon ilmaiseksi markkinatalouspohjalta, vaikka on vaikea kuvitella, että 1 500 € salivuokkaa saisi edes todennäköisesti pääsy. Siitä seuraa se, että musiikkitalossa ei esitetä muuta kuin sitä klassista musiikkia. Surullista. Toinen syy on demografinen.
Sosiaali- ja terveyspalvelut tulevat seuraavan 10-20 vuoden aikana aiheuttamaan valtaisen kustannuspaineen, kun suuret ikäluokat eläköityvät. Lillukan varret, niin kuin kulttuuri on vääjäämättä, tullaan leikkaamaan pois, jos niitä ei pystytä nykyistä paremmin perustelemaan. Se ei vaan kerta kaikkiaan riitä 10 vuoden kuluttua, että sanotaan, että tämä on hienoa. Se riittää johonkin, mutta se ei riitä varmastikaan tukemaan pitämään yllä niitä kaikkia 988 orkesterin uskon paikkaa Suomessa. Se, mitä minä pelkään, on, että kulttuurielämä vastustaa kaikkia tarpeellisiakin toimintatapojen muutoksia viimeiseen saakka. Kaivetaan poteroja yhä syvemmälle, ajetaan täysillä päin seinään. Muutos kuitenkin tapahtuu. Ja sitten jossain vaiheessa leikkaukset tullaan tekemään. Mistä leikataan? Keneltä otetaan pois, kenelle annetaan? Lopputulos olisi parempi, jos muutokseen valmistauduttaisiin aktiivisesti ja kentän sisällä haettaisiin ratkaisuja. Nähtäisiin ongelmat, tunnustettaisiin edes ne ongelmat. Nyt lopuksi haluaisin korostaa, että en halua todellakaan lakkauttaa klassista musiikkia Suomessa. En ole missään nimessä klassisen musiikin vastainen, päinvastoin. Minä haluan pelastaa klassisen musiikin itseltään ja orkesterilaitokselta. Klassinen musiikki ei ole yhtä kuin orkesterilaitos. Se on paljon enemmän, kuten tiedätte. Minä haluan elävän, hengittävän, kilpailevan, aggressiivinen, vaarallisen klassisen musiikin kentän, joka, kuten juuri täällä tänään, osallistuu, etsii uusia asioita, osallistuu yhteiskunnalliseen keskusteluun ja on osa yhteiskuntaa, eikä vain ulkomuseo siitä, mitä musiikillisella korkeakulttuurilla ja kulttuuripolitiikalla tarkoitettiin 1970-luvulla.